Tämän Mikkelin torin päähenkilö on kyllä tuo tiukan näköinen herra tuolla vähän kauempana. Hänen aikanaan täällä taisi olla silloin tällöin aika tiukka tunnelma. Ja nytkin se on vähän koleja ihmisiä. Ei ole vielä kovin paljon liikkeellä, mutta tunnelma täällä on hyvin leppoisa. No ensi lauantaina 18.6. on H-hetki kello 14. Että sitten saan sen oman rakkaani koko loppuelämäksi. Miltä tuntuu? No on se aika huikeeta ja jännittävää. Onko sä varmaan miettinyt tämän jutun valmiiksi? Kyllä mä olen miettinyt, mä olen aivan varma. Nyt kerro meille, kun me tehdään vähän ruokateemaista juttua tässä, että mitä ruokaa siellä teidän häissä tarjoillaan. Ihan perinteistä suomalaista ruokaa, Karjalan paistia esimerkiksi ja perunoita ja savulohta ja sitä ihan perinneruoka on lähellä sydäntä. Mikä on sun oma tuommoinen herkkuruokas? Kai se lähtee sillä muussilla eli hapullalla. Eikö se ole se ihan perinne suomalainen? Kumpi teistä osaa tehdä sitä, sun miehes vai sä? Minä. Minä on se, kuka siellä pyörii. Hellan ja nyrkin väli.